Sun pitää siitä. Ai vittu! Ai vittu! Vittu tekee hyvää, ai vittu. Joo! Ai niin, oota sä on kyllä jatkat vittu. Miten, ai niin toi neulan pois ottaminen sattuu aivan Ja mä saatanasti. työnnän sen toista kautta, kun mä pistän korvaan. Niin mä työnnän. Mitä yrkäseistä takaa? Vittu se oli. Mulla on hikiset sormet. Visu tätä menee kiinni. Toiseen. No! Ei vittu. Siis tonne päin sitä pitää kiertää. No tonne päin. Ittees. Miten se kossupullo pistää vittukin? Ei se pistetä Tää kiinni. kossu tekis muuta aivan vitun kutoa tällä hetkellä. Nyt se jäi jumiin. Sä Tuosta tulee voidat blodaa. verta. No voi vittu! Haluatko joku toinen laittaa? Niin. Vittu, mulla on sormet ihan veressä. Mulla on kyllä sormet vitu hikiset. No niin on mullakin. Anna mä ottaa vaan. Missä se hole on? Täällä on romala. Saatko sä? Sori, mä haluan pestä mun kädet. Tää näin. Laita sen sitä vitun desiainet. Noin. Handweb DIY. Hyi saatana. Iskäkää joku yläfemma mun sormiin. Kiitos hei.